Niinkö se on niin tiukka? Noin. Se oli sen. Tule! Jari käy pissalla. Vanhan miehen. Aikamoista aikamoista taiteilu toi. Aika hyvin kyllä liikkuu. 800 gramman kyllä. Se on paha, kun kesällä, kun vehkeet on jäässä, niin kuuluu tää räikkäkin silleen, nyt ei kuulu mitään. Aja hiljaa. Se tulee tosta. Älä nosta tänne. Ei sillä ole puikkari. Mikä uisi sulla? Paras uisi. Ai totta. No, nyt mä en osaa yhtä. Nyt tää yhtä. Mitä? Kuski käyttää puhelinta. Ja kädet irti ratista. Punaiset posket kyllä niin. Hukku päähän. Tätä ei kyllä kelailla. Kato hei, Jani, siellä on kalaa. Joo. Mennä tuulen mukana. Joo, se on ihan hyvä. Tai just se ei ole ajettiin tänne päin. Joo. Terve ja hyvä värinen kaiken. On. No niin. Nyt mä vapaan tämän kotona. Heippa. Heippa. No, mahtavaa. Kiitos. Ja saa siitä koukun päästä. Oota. Onpa hankala. Se on kala, mistä saa kaksi kautta, ei oo. Voiden kalakuvaksi. On, se on siellä. Varko on tarkkainen kuin tohtori Mengele. Pakko tappa, se on, se on kirurgissa. Onko? Joo. Ai perkele. Oh, se on siinä sitten.